Moi ja tervetuloa uuden Foodraft-videon pariin. Viime jaksossa me saatiin aika kiva walkoutti. Eli jos tehnyt vielä sitä, niin tsekkaa se ihmeessä. Tuolta kommenteista löytyy kiinnitettynä kaikki Foodraft-jaksot niiden soittolista, joten sinne vai jos oot jotain missannut ja haluat niitä nähdä. Mä käsin tänään tehdä ilman twistiä, mutta mä käsin ensi jaksossa voisi olla jollain niinku ruokatwistillä jälleen kerran. Joten jos on joku pähe ruoka mielessä, millä voisi tehdä niinku draftin, niin, niin ei muuta kuin kommentti alas, jos digat Foodrafteista tykkää ja tilaa kanava. Mennään nyt kuitenkin tästä näin pointseilla, ettei liikaa höpötellä alkuun, ja format on tässä. 4321, kiva formation, ei mulla. Mä valitsen ihan standardin 442 flatin. Se on ihan ok forma. Ei mitään mullistavaa, mutta ihan ok. Okei. Otetaan kapuksi Laurent Blanc, koska ikonit on ikoneja. Ja Blanc on ihan jees. Se on... Niin, se on ihan jees ylipäätänsä. Kyllä mä oon niinku, toi on tullut semi usein draftiin mulle, ja kyllä mä oon sillä ihan niinku tykännyt pelata, et ei todellakaan mitään valittamista. Ja okei, Inform Icardia, ei ehkä ihan mun tyylinen pelaaja. Sitten tässä on tätä Dembelee, no ihan mielenkiintoinen kaveri kyllä täytyy. En mä tiedä, että on 87 strength. Se ei käy tosta fysikaalista ilmeä, että se on noinkin korkea. Et toi aggression tiputtaa tuota strengthiä, sen curve on tosi huono. Muuten kyllä aika mielenkiintoinen. Aina ongelmat pelaa Celticissä, että vähän hankala siinä mielessä. Mutta Ranska on kyllä kova maa ja helppo linkata. Niin ja vihreä linkki Blankkiin, se on niinku guaranteed linkki jo. Joo, kyllä mä tän otan noista. En mä niinku oikein mikään Icardi-fanikaan. Toi ei ole Icardin paras kortti, mitä on. Ja okei. Ranskalla kun jatketaan, tuis Karim Benzema. Ois tosissaankin Dembeleen linkki. Dembele olisi nyt full chemistry, jos mä sitä haluan. Ja Benzema, totta kai myöskin niin kun vihreät linkit, jos sattuu tulemaan niin kun Rolle tai Bailey jompaan kumpaan laitaan, niin tulevaisuutta ajatellankin tosi helppo kaveri linkata, joten hei, mä otan oikein mielellään tästä tän, ja aika hyvä alku tälle draftille. Oikein kunnon Ranska-drafti heti tulossa. Joo, mä ihan tykkään kyllä, miten tää on lähtenyt tästä. Toka CM, tolissa voisi olla... Tää voi niin kun vaan ennustaa. Se tuli tyyliin... 10 sekuntia tai ehkä puoli sekuntia sen jälkeen, kun mä sanoin, että tolissa olisi jees, niin sieltä tulee tolissa. Nice. Eli tolissa tosta noin, lisää ranskaa, Ribéry tänne kenties. No ei, kato, ei mennyt oikein veikkaus. Eikä se ole mikään pakollinen siis muutenkaan, niin ei Ribéry mikään ihan kauhean ässä tässä pelissä ole. Tosin se oli kyllä mulla viime draftissa ja me voitettiin draftia. Se oli ihan decent pelaaja. Pum pum pum. Näin kyllä hirveästi nappaa. No, mä otan tämän Gomezin. Siis joo, Gaitanissa on guaranteed linkki Benzema. En mä oo sen linkin perässä nyt tänään. En mä tiedä, teinkö mä tuolla Gomezillakaan yhtään mitään. Hei, tsiikataan. Otetaan seuraava valinta uunista ulos ja tänne tulee Kingsley Coman. No tää on huomattavasti parempi, tai siis niinku... No kyllä Gomez parempi in-game on kuin tää Coman, mutta... Linkkeen puolesta on aivan loistava. Swapataan vielä noita, tulee plus 6 kemistriä. Ei hassumpaa, todellakaan. Tosi ranskapainotteinen tosissaankin. Drafti menossa. Täällä olisi sitten, jos mä Calcio A:ta haluan jatkaa. Mä en kyllä tiedä haluanko mä, mutta se on vaihtoehto todellakin. Ihan pätevä vaihtoehto. Niin täällä on Kolarovia tai Asamoahia. Ja kyllä tää Asamoahi mä valitsen, mutta viimeksi ei ole kyllä mulla mikään älytön todellakaan. Tähän kielini. Kyllä sä piti sanoa, kyllä sä ei pystyt siihen, jos sä haluat, mutta ei näköjään ole tänään IEllä motivaatiota. Otetaan sitten varmaan Inform Hamulus. Tässä on kyllä hyviä valintoja. Miranda, vähän Calcio A:ta, ja Varane, lisää ranskaa, ja loistava in-game. Täytyy kyllä pohtia Varaneekin, mutta No kun mä en oikein tiedä tosta Gomez Asamoahista. Että onko se mun juttu, että jos tuossa niinku Rolle vasempaan laittaa, ehkä Laliga LB, ja sit Varane. Se on nyt parin pelaajan päässä vielä siitä suunnitelmasta, mutta... Ei toi Hamulska, siis se on aika hyvä toppari tässä pelissä. Ei se ole mikään semmoinen niinku must have todellakaan mun mielestä. Jos olisi ollut Boateng, mä ottaisin sen niinku heti. Mä otan Varanen tästä, niin katsotaan toteutuuko toi mun suunnitelma. Joka tapauksessa siis vaikka ei tuliskaan, niin mulla on kuitenkin linkkiä Varanen jo valmiina. Täältä tulee Niklas Süle tai Ruiz tai Kjaer, miten sanotaankaan, niin valitsin mä sitten Laliikaa tai Bundesliga. Kyllä mä tähän Bundesliga tai mä otan ton Sylen. Syle on ihan jees tässä pelissä, mutta mä en oikein tykkää sitä, se on niin kuin 6'5", että tää on kyllä vahva ja tälleen, mutta se niin kuin kääntyy tosi hitaasti, kun se on niin pirun pitkä. Okei? Okay. Tää on aina ongelma tää Bundesliga ja RP-spotti, kun tänne
Tää on vaan ihan puhtaasti ongelmatapaus. Mä otan tänne Mario Gasparin, se on Lalikas. Jatkan Lalikalla, niin okei. Sit se on siellä valmiina odottamassa. Ja Veskaa tähän näin, no eipä tääkään nyt hirveän hyvä. Bekovic, Trapp, Lopez, Reina, Patricio. Eli Valioliigaa, Ranskan liigaa, Calcio A:ta, Portugalin liigaa. Ainoa, joka linkkaisi vähän, on Kevin Trapp. Otetaan se, mut mitä mä oon vähän Trappilla tässä pelissä pelannut, en oo mikään fani. Avaus valittu. 89 chemistry, 83 rating. Mä tykkäsin varsinkin, miten tää lähti tää drafti liikkeelle. Nyt tässä on vähän fiksattavaa, ja tää ei ainakaan fiksaa sitä oikein. Joo, tulee Bayernin Veskaa, superlinkki syleen, plus 6 chemistryä. En kieltäydy siitä, mut kyllä tää on ehkä... No en mä tiedä, menetään nyt ihan pahimmassa tapauksessa. Kuitenkin toi chemistry boosti on massiivinen, ja kun Trapka ei ole mitenkään must have todellakaan, niin kuin mitä tulee noihin veskoihin. Otetaan tänne toi Antunes, niin sit me ollaan yhden pelaajan päässä siitä meidän rollesuunnitelmasta, tai niinku, että vasen puoli olisi Laliikaa. Toka vaihtopuolustaja, tähän joku RP, olisi hyvä, Bundesliga olisi ollut hyvä, mutta ei tarjoa, niin ei tarjoa. Pom pom pom, otetaan Semedo. En mä tiedä, siis toi RP-tilanne mua harmittaa nyt suuresti. Ja tähänkin tulee ihan pelkkää roskaa. Otetaan vaikka reitingin puolesta El Ahmadi. Mä laitan Semedon avaukseen ennemmin. Siis se on nopeampi kuin Kaspar, hei. Pace on tärkeä juttu laitapakille. Faktana. Inform Thiago, alright. Tää on kyllä hyvä pela. Joo, kyllä se tässä link. Se pudottaa... Se pudottaa Dembelen kemistriä. Thiago ei ole mitenkään niinku must have avauksessa. Sääli sinänsä, kun meillä on niinku Bayernin pelaajia. Ja sitten tulee Thiago, joka on silti hyvä pelaaja tässä pelissä. Ei loistava, mutta hyvä. Mut sit mä en tiedä, onko sitä fiksu laittaa avaukseen. En mä halua tota tehdä. Ei. Thiago on nyt ainakin toistaiseksi penkillä. Katsotaan myöhemmin ja sit paremmalla ajalla vähän tarkemmin. Tänne tulisi Nani. Mä voisin laittaa myöskin Nani ja Asamoahin. Nani ja ton Antunesin siis. Onko siinä sitten taas mitään järkeä? No ei oikeastaan. Joten mä otan ton Salahin vaihtopenkille. Chillaamaan tuskin tarvitsen, mutta hei, katsotaan nyt ihan rauhassa. Kaijehonia. Itse asiassa... Eipä. En tee mitään tollakaan. Mä otan sen varmuuden vuoksi. Mä vaan mietin tota, kun meillä on toi Mario Gaspar. Siinä olisi niinku Espanja-linkkiä, mutta sit kusee niinku muu drafti sen verran, että ei se ole sen arvoista kuitenkaan. Mut joo, sit vielä 5 reservipelaajaa valitsematta. Missä se Ronaldo viipyy? Tänne tulee Mbappé. Itse asiassa Mbappé menee. Olisin ottanut Meunierin. Okei, helppo olla jälkiviisas, mutta... Olisin ottanut Meunierin, olisi ollut hyvä. Mä otin sen joka tapauksessa. Mä en tiedä, tuliko tossa nyt niinku pari sekunnin katko tossa facecamissa, kun muistikortissa loppui tila kesken, niin vaihdoin muistikorttia. En jotenkin ollut tsiikannut, että siinä ei ollut tarpeeksi, mutta okei. Mbappé kuitenkin otin siis tosta. Ja sitten 4. viikolla tähän Ronaldo. Come on, rolle. Mitä mä näillä teen? Mitä tää ei on? Mitä mä teen Iniestalla? Mitä mä teen Carvajalilla? Mitä mä teen Kaneillä? Mitä mä teen Özillä? Mitä mä teen Silvalla? Tee mitään. Damn. Otetaan. Miksi mä otin Carvajali? Joku visio mulla tässä nyt on vielä. Me tarvittaisiin siihen visioon Laliika maalivahti. Katotaan. Tai sit Meunier. Anna mulle EA Meunier. Vielä kerran annat mulle se Meunierin tai jonkun vaan. Nää nyt ei oikein auta, niin otetaan toi Basti. Basti tost. Noin. Toka vika valinta. Silmukka kiristyy ja... Lukas Vaskes. Haluanko mä lisää Realia? Realistisesti, niin en halua. Kyllä se voisi auttaa. Kyllä tää voisi auttaa. Otetaan Vaskes tosta noin. Tosta meidän Kemihän on jo nyt 95. Ei sitä kyllä kannata alkaa säätämään. Mä voisin vaihtaa tolleen päin. Okei, tolla tulee jo plus 2. Joo. Miten mä en tota... Sitten mä saan Carvajalilla lisää kemistriä. Miten mä en nyt tollasta huomannut ennen? Niinku... En mä tiiä. Miten mä missasin tollasen? Sitten kun mä laitan tolleen, niin nyt mä saan Mbappénkin tänne. Miksi mä avannut aikaisemmin mun silmiä? Okei, nyt Benzema kemi kusee tossa. Mut silti.
Silti mä tykkään nyt tästä variaatiosta eniten. Tälleen päin vielä enemmän, koska Dembele on vasuri. Nice. Tästä mä oikeastaan tykkään. Tästä mä tykkään. Okei. Vaikeuksien kautta voittoa. Ja vikavalinta ei tuu rolleen, mutta en mä sitä enää niin tarviikaan. Rolle, sä voit jäädä kotiis. Sun taso ei riitä selkeästikään meikäläisen draftiin. Jää kotiis vaan laiskottelemaan. Et sä kuitenkaan tekis maaleja, vaikka sä etkin meidän tiimissä. Otetaan tänne vaikkapa toi, kun meillä on liikaa Realin pelaajia, niin vähän vastavoimana Atletico Vršaliko. Vaikkei mitään käyttöä pelillisesti mulle tolle olekaan, mutta siltikin. Vähän ehkä pelottaa meidän maalivahti, koska tää on kuitenkin non-rare varustettuna huonoilla statseilla, mutta tosiaan tuntuu, kaikki veskat on aika semisurkeita tässä pelissä, joten onko sillä edes niin paljon väliä. Toi Gomez Asamo akseli ei ole mikään ehkä ideaali. Gomez on huippupelaaja tässä pelissä. Tosiaan on laita sitä pelottaa, mutta uskoisin, toimii sielläkin, mutta Asamoa ei ole aikaisemmin ollut mikään mun suosikki LB. Ehkä tänään toimii. Topparit Syle ja Varane. Varane on klaas, Syle on ihan jees, mutta kääntyy hitaammin kuin kukaan muu. Carvajal on jees, Mbappe, Plank, Tolisso, Dembele ja Benzema. Kaikki näyttää olevan kondikseessa sen puolesta. Elikkä sit vaan otetaan Koumania nyt vaan sieltä käy penkille, että se on hienon näköinen kortti. Ja otetaan myöskin Semedo tuohon Antunesin tilalle. Ja näillä sitten mennään. Vaihtopenkki on kyllä aika surkea. Täällä ei ole mitään sitä tähtipelaajaa. No okei, Thiago periaatteessa 81 overall ja näin. 89, sanoin vissiin 81, mutta 89 overall ja näin. Mutta ei se ole mikään game changer. Jos mä vielä 3-0 laitan Thiagon kentällä, en mä usko, että se auttaa mua comebackissa. Ja Salah ja Kaiho ja Coman on sellaisia. Me ollaan ihan nopeita laitureita, ei mitään sen kummallisempaa. Tästä manageria nyt kuitenkin. Et paljon mä lasken niinku ton avauksen hyökkäyskaluston Mbappen, Gomezin, Dembele ja Benzeman varaan niinku, että me saadaan ne maalit, että me voitetaan draftit, ainakin voitetaan joitain pelejä. Katsotaan sitten manageriehdokkaat, elikkä onko täällä mitään hyödyllistä laliikaa, ollaan kemi kunnossa jo. Ei täällä oo. Mä saisin vähän paremmin, jos mä laittaisin niinku Benzeman vasemmalle. Ja saisin sen kaiketin kasille. Mutta en mä sitä tee, kun Dembele on vasuna, kuitenkin haluan peluttaa niitä enemmän tolleen päin niin kuin itse pelissä. Niin eikö se nyt meni silleen, että niin kuin nyt nää on 7 ja 10, niin jos mä vähän näitä päittäin, niin se on 8 ja 10 jo kyllä. Mutta ei se ole vörttiä edes niin kuin noinkin pienen chemistry boostin takia. Mutta tällainen draft tällä kertaa, vähän tavallaan uusiakin pelaajia testattuna, muun muassa tää Dembele. Mielenkiinnolla odotan, että miten tää mahtaa toimia, koska hyvät on statsit todellakin. Nopein vielä instructionit, tuolta pois. Laitureille pelkät getting behindit oikeestaan. Molemmille CM:t aivan oletuksilla ja hyökkäijät getting behind ja press backline. Tällä mennään. Tavoitteena on pitää hauskaa, voittaa jopa drafti kenties tovaan kertaa putkeen, jos se vaan on mahdollista, niin mielellään otan sen draft-voiton kyllä kotiin. Eli lähdetään tsiikaamaan, että miten niissä peleissä oikein käy. Ja päivän eka vastustajahan tuli siis tässä 4-1-2-1-2. Full valioliiga, löytyi Gabriel Jesusia ja Sané, molempien Path to Glory-pelaajat. Inform Hazardia, sitä tulee tosi usein nykyään draftissa, kun se on fresh informi, Sanchezia, Williania, Henderson, Baines, Kolasinac, Company, Walker ja Bekovic. Et ihan basic 185 rated tiimi. Ja aivan, unohtui tuohon heti alkuun tätä, tai niin kuin sanoo. Elikkä tää gameplay, mitä te tässä näette, ei oo sillä draftilla, minkä mä tein tossa. Minkä takia se ei oo sillä, niin mä tipuin ekalla kierroksella jo, niin kun mä pelasin tuolla draftilla. Ja ei sit oikein niinku, se oli ihan rehti häviö jo, kaveri oli parempi, myönnän sen, että ei mitään selittelyä, että miksi mä hävisin, vaan oli vaan huonompi. Mut siis siitä gameplaystä ei oikein sanonut mitään irti, ja siis niinku ne palkit olisi ollut huonoja, ja kun mä ajattelin, että hei, mulla on tässä aikaa pelata vielä toinenkin drafti, niin mä oon tarjottu teille niinku parempaa kontenttia, ja päätin sitten tehdä uuden draftin, mutta kello oli jo sen verran paljon, että mä en niinku kuvannut sitä draftin tekoa, vaan sama mikä kävi joku ehkä 10-15 jaksoa sitten, niin mä pelasin uuden draftin, tai tein uuden draftin, te näette tämän tossa. Tossa sit kun nämä pelit on pelattu ja tälleen. Eli tälleen me saatiin parempi laatusta gameplaytä ja paremmat palkinnot myöskin. Et etenin niinku ekasta kierroksesta jatkoon. Ja tää eka kierros olikin aika spesiaalia gameplaytä niinku maalejen puolesta, että niinku maaleja nähtiin molempiin päihin jonkin verran. Että tässä tulee jo 6-2 kavennus. Et mulla oli viidepakin forma tässä tiimissä, mä koitan muistaa suunnilleen millainen tää tiimi oli. Kärjessä oli Inform Auba, jälleen kerran aivan fantastinen pelaaja. Ja oiskohan ollut Inform vai Once to Watch Mbappe.
Sitten mulla oli Inform Vidalia, Inform Thiago, Inform tai Normi, taisi olla Inform Hamulsia. Siis Bundesliga oli aika paljon, joo. Ja sit siinä oli jotain muuta liigaa. No Mbappe, mutta Mbappe ei ollut mitään linkkejä, sillä oli huono chemistry. Mitä muuta tässä oli? Gonzalo Castro taisi olla ja tälleen. No joka tapauksessa te näette niinku sen kuitenkin, kun nämä pelit on ohi, mutta siis halusin tässä vähän selventää, niinku, että vähän olette kärryillä, että mitä pelaajia mulla on niinku käytössä tässä, kun pelaa näitä pelejä. Eli tässä tuli jo 10-3 maali, ja te näette vielä illan viimeisen, eli 10-4 maalin tässä näin. Menee ehkä vähän helposti, olisikohan mulla maalissa ollut David De Gea, tolleen, niinku, se reagoi hitaasti, mutta sillä ei ole mitään väliä, kun kuitenkin näin selkeä, mutta tästä tämä tiimi on kuitenkin. Niin mulla oli Javier Chanettia myöskin, Chris Smallingia, että valioliikaa ja valioliikaa vähän ikonia ja sit pääosin kuitenkin Bundesliigaa. Toka peli, tää oli, siis tästä tulee käsittelemään paljon maalia tässä koko draftissa. Et vaikka mulla oli Virbakin forma, niin mä todellakin tein paljon maalia, niin toka peli me skipataan käytännössä kokonaan. Te näette sen tulokset ja näette viimeisen maalin, koska muuten tästä gameplaystä olisi tullut aivan liian pitkä. Eli tässä on se tiimi, mikä tuli vasta 4-5-1. Siellä oli hyviä pelaajia, chemistry vähän niin ja näin. Ja tää pelihän päättyi siis 11-1. Eli mä tein kahteen ekan pelin 21 maalia. Sellaiset kevyet. Mä ajattelin näyttää ennemmin, kun mä niinku päätin, että mä näytän joko ton ekan tai tokan pelin kaikki maalit. Ja mä ajattelin, että eka peli on mielenkiintoista, kun tuli niinku enemmän maaleja niinku molempiin päihin, kun tää oli vielä selkeämpää. Eka peli 10-4, tää sitten 11-1. Ja näin sitten edetään välierään. Välierä vastaus tulee tässä. Siellä on 4-3-3-4. Nämä mä näytän nyt sitten niinku kaikki maalit jo. Elikkä löytyy Ronaldo, Lacazette, Hazardia, Griezmannia, uutta Infor Griezmannia, Kongdokpia, Antunesia, Umtitia, Navasia, Semedoa. Semedo on siis tällä kertaa, tai siis on toi VRLin toppari, se on myöskin Semedo, että niinku, ei mä mennyt mitenkään sekaisin siitä Parsan RPstä tai mitään tällaista, mutta halusin vaan selvätä niille, jotka ei ehkä tiedä, ja ajattele, että missä siellä mukaan Semedo oli, niin se oli toi oikea toppari. Aupa vei meidät johtoon, ja sitten toi pienen lakisenkin pilkun laittaa toi Arturo Vidal sisään, ja tästä tulee sitten jo 3-0. Aupa jälleen kerran. Mä en tiedä, onko tyyliin vaikea sanoa, mutta Auba on ollut mulla niin kuin viimeisessä tavallaan kahdessa draftissa. Toki se ei ollut tässä ekassa versiossa, mitä mä tein tässä, mutta siis niin kuin tässä taas oli. Niin se on ollut niin käsittämättömän hyvä. Mä en tiedä, onko se tyyli mun niin kuin lempipelaaja tässä pelissä nykyään. Ainakin yksi ihan parhaista. Siis se tekee niin käsittämättömän hyvää jälkeä. Tästä tuli finaalivastustaja 4-4-1-1. Voitetaanko toista jaksoa putkeen? Drafti, tässä oli siis ekan kerroksen tappiokin mukana, mutta nyt ollaan taas finaalissa, ja viimeksi me voitettiin myöskin. Niin tuleeko toinen voitto putkeen? No ainakin tämä alkaa tosi huonosti, eli Gabriel Jesus vie ton kaverin johtoon, kun peliä pelattu 1:17. Tosi heikko alku, tosi heikko alku. Ja siinä sitten hainkin tasoitusta jonkin aikaa, kunnes 65 minuutin kohdalla mä katkoin ton syötön. Tässä on Mbappe, mä tiputin Mbappen CMX, otin Informeritessen, mikä mulla oli myöskin penkillä, niin sitä kentällä ja tälleen, niin kun pistin niin hyökkäävä vaan kuin sain. Ja saankin tasoitettua, ja ei varmaan kenellekään tule yllätyksenä, että Aubameyanghan on se kaveri, joka sen pallon sinne maaliin iskee. Valitettavasti toi menee uudestaan johtoon sitten, kun peliä pelaamatta enää muutama minuutti, elikkä rolle vaan pääsee läpi. Ei tossa sen kummallisempaa, en vaan saanut mun puolustella kiinni. Sieltä perus Ronaldon tämmönen custom tuuletus. Ja siitä sitten umpisurkee virhe. Mä hain tasoitusta tässä ja en oikein silleen, tai siis totta kai mä keskityin, mut silleen niinku vähän hätäisesti syötin toi ja sit toi pääsee katkomaan Neymar. Neymar viimeistelee loppulukemiksi 3-1, eli tällä kertaa ei tule kuitenkaan draftin voittoa, että finaalissa tulee nouta ja nähtiin paljon maaleja. Mä tein 25 maalia yhteensä. Viidepakin formalla 4 pelissä. Eli se on hitusen yli 6 maalia. No 6.25 maalia, jos haluaa olla tarkka, niin per peli. Et ei hassumpaa. Mutta sääli, että finaalitappio tuli. Se totta kai vähän harmittaa. 2 ekaa peliä oli kyllä niin maalishouta, ettei mitään rajaa. Ja muutenkin siis niinku ihan hyvä matsi. Finaalista ei jäänyt myöskään mitenkään paha maku, kaveri vaan oli vähän parempi. Ihan semitiukka matsihan se oli, mutta ansaitsi voittonsa. En voi siitä selittää mitään. Et lähetään avaan lopuksi sitten vielä ne palkintopaketit. Eli sellainen foodraft sitten tällä kertaa. Tässä on nyt tää tiimi vielä niille, joita se kiinnostaa, kun kerrotte, että tätä nähnyt niinku aikaisemminkaan. Eli informeen popetossa onkin huonolla chemistryllä. Olisin saanut siihen linkin laittamalla tämän Gilavokiin tänne, mutta mä olisin pitää tuon Vidal, Castro ja Thiago keskikentän kasassa, joten en sen takia sitä tehnyt.
sit myöskään, vaan Mbappé oli sitten niinku neljä chemistryllä, pelasi silti aivan loistavasti, teki niinku paljon maaleja, ei se tuntunut edes paljon, joka vaikuttavan. Sitten oli Inform, Auba, Castro, Vidalia, Thiago, Janettia, Smallinga, Hamulsia, Mere, niin meillä oli Bellerin myöskin täällä Espanjan linkeillä, ja David De Gea. Eli ihan hyvänäköinen drafti mun mielestä, 86 rating, 95 chemistry, kyllä täällä oli ihan mukava myöskin pelata, että ei valittamista kyllä sinänsä. Ja mun mielestä oli ihan tavallaan jopa niin kuin fiksu päätös tehdä se uusi drafti, koska mä olisin sanonut teille niin kuin huonoa gameplaytä, mulla oli just sopivasti aikaa vielä yhteen draftiin, vähän tiukoille meni, mutta kuitenkin tästä claimataan meidän palkinnot ja me saadaan jotain, tää lagaa, eli vähän vaikea se on mitä me saadaan, mutta nyt mulla ei ole kyllä storessakaan paljon päkkejä, että sieltä mä pystyn kuitenkin arvioimaan todennäköisesti ainakin, että mitä mä niin kuin palkinnoksi sain sitten. Jes, eli sieltä tuli jotkut kaksi pakettia ja tästä sitten on meillä täällä 13 päkkiä. No codepäkkejä mä en saanut ainakaan. Hetkone. Mitäköhän mä mahdoin saada? Mä sain kaksi premium code players päkkiä kaiketin. Näitä mulle ei pitää. Sori, siis tää on nyt erittäin hämmentävää, kun nää on Icon Edition paketit. Nää on tietenkin SBCistä tullu, mutta joo, kyllä mä sain kaksi premium code players päkkiä. Hei, se on aika hyvä niinku finaalitappiosta kyllä. Okei, viimeisen päkättiin toi Thiago Silva. Tänään toinen Thiago Silva olisi ihan sairaan kova. Jos jommaskummasta tulee se taulut, mä oon ihan ok tyytyväinen. Jos kummasta kaitut tauluja, sit mä oon pettynyt. Mutta ei tarvitse olla pettynyt, kun täältä ekasta heti tulee ne taulut. Elikkä, joo, klik. No hei, klik on ihan positiivinen, että se ei ollut sentään niinku piste-check. Totta kai Lewandowski olisi ollut ideaali, mutta sentään klik. 85 overall oli todellakaan huono tällaisesta, nimittäin tää on tosi hyvä SBC-kamaa. Myy varmaan nytkin ihan okosti, joo, todellakin. Et about 10K, itse asiassa taitaa olla enemmänkin, 12K. Jotain sitä luokkaa näyttää senkin tälleen nopeasti katsottuna menevän. Ehkä vähän alta, tuossa on 12,5K, halvempaa en nähnyt ainakaan nopeasti tsiikattuna. Et joo, oikeastaan mä voisin myydäkin klikin pois. Vaikka siis mä voin käyttää sitä SBC-henkin, mutta mä otan tosta rahat pois. Mut hei, oikeesti aika hyvä. Aika hyvä sinänsä, niinku kyllä kelpaa. Mahtaakohan Marie myydä, kun kerran siellä on se SBC-kavani, ja joo, kyllä tää vähän myy. Ei ollenkaan huono aloitus, ei mikään semmonen niinku, ei mitään otsikokamaa aloitusta vielä tästä tullut, mutta ei todellakaan huono, eli 1400 on tossa, mä nyt myyn tän pois 1300. Okei, mä listaan omani 1100, eiköhän se tolla myy, kun noille kuitenkin on kysyntääkin tällä hetkellä varsin paljon. Duplicated siitä listoille. Ja sitten vielä toisen Premium Code Players Packin kimppuun. Ekakin oli jo varsin hyvä. Onko toinen vielä parempi? Onko tosiaan ylipäätänsä tauluja? Katsotaan. Jaa, ei saada tauluja. Damn. Gabriel Jesus Martial. Joku arvokampi olisi kova. Brasilia. Damn, ei se voi Jesus olla. Se on toi Felipe Anderson, eli ei se voi kaiketi olla mitään. Onko se 81? Joo, kaiketi, mutta se on duplicate. Joo, 81, mutta se on duplicate. Tulee Dudu tuolta Japanin liigasta. Ehkä joskus arvoa prassina, ei taida kuitenkaan nyt. Vaan joo, ei todellakaan. 350 painoa, eli tää tokapäkki oli ihan roskaa, mutta ei se mitään. Mä oon silleen niinku silleen semityytyväinen noihin palkintoihin. Et klik ja sit se hopee ja perus non-reokamaa, mistä on käyttöön, kun tulee jotain SPC-tä tyyli. Varmaan jouluaikaan tulee paljon SPC-tä. Ja mahtaako tuolla niitä pelaaja-SPC-tä taas kerran, mitä tuli viime Futmasin aikaan 3 joka päivä. Jos tulee, niin hieno homma. Niitä oli mukava, toki niihin paloo myöskin coinsia, mutta kyllä mä niitä haluaisin, että niitä tuisi edelleenkin. En siis tiedä, kukaan, paitsi ehkä IEN työntekijät, tietää varmasti tässä vaiheessa, mutta niin eipä siinä. Päätellään tää video tähän, jos sä pidit tästä, droppaa tähän videon tykkäys ja tilaa mun kanava tosta logosta tossa. Tässä on kaikkein FUTDRAFT-jaksojen soittolista ja tässä vierellä taas on pari muuta videoa, mitä sä voit tsekata ja klikata, jos sua yhtään kiinnostaa. Seuraa mua myöskin Instagramissa ja Twitterissä, linkityt videon kuvauksessa tuolta alhaalta. Se ois moro!